Musta tuntuu, että mä manifestoin vähän liikaa. Mulla ei oo turvallinen olo täällä. Ja mä näin aseen. Moi, mä oon Lumi ja tervetuloa muuttaa mun kanssa Los Angelesiin. Mä siis muutan mun koiran Freyan kanssa ja mun pikkusisko ja veli tulee auttaa mua muutossa, niin me ollaan nyt kaikki matkalla lentokentälle ja tästä alkaa kyllä mun elämän isoin seikkailu. Me ollaan selvitty portille ja voin hakemassa snackia kaupasta, mutta selvittiin turvatarkastuksista, jätettiin Freya sinne. Se ei ole hyvillä mielin. Enemmän mua jotenkin riiposee se, kun se ei tiedä mihin se menee ja se on aika jännää, mutta kaikki menee hyvin. Ja joo, tähän asti kaikki hyvin. Sitten vielä sanottiin heippa perheelle ja isovanhemmille. Se oli aika vaikeeta, mutta joo. Nyt alkaa silleen realisoitua, mitä tulee tapahtua, koska tää on ollut vaan semmoista, että pitää hoitaa asiat ja muistaa oikeat paperit ja kaikkea, niin nyt alkaa että okei, nyt lähdetään losiin. Koskaan näin korkealla ruokaa. Mä oon kyllä niin räjähtänyt näkään, mutta ei haittaa. Me ollaan selvitty tänne. Ja siis me oli jättänyt Freyan vaan sinne johonkin hissien eteen. Mutta onneksi Freya oli hyvä matkustaja ja selvisi. Ja sitten toinen ongelma oli se, että kellään ei ollut saksia.
Mutta onneksi mä muistin, että mä olin pakannut tähän matkalaukkuun jonnekin syvyyksiin yhdet sakset. Niin mä sit kaivoin ne siellä. Ja sit saatiin Freija ulos tuolta häkistä ja saatiin purettua. Ja nyt me velätään taksia. Okei, me päästiin hotellille. Täällä on Freija, meillä on kärryt. Noi on tuolla respassa. Mä en tiedä miten tää mahtuu tästä. Mutta siellä nähtäväksi. Ollaan täällä Freijan kanssa iltapissalla. Päästiin hotellihuoneeseen kunnon säädön jälkeen. Mutta täällä ollaan. Selvittiin hotellihuoneeseen. Niin tämmönen nopea hotellihuone check. Huoneen esittely. Niin tässä meillä on nää kengät ja valjaat. Tämmönen kaappi. Sitten tähän on jätetty tähän. Vessa. Sitten kylpyamme. Täältä 2 sänkyä. Ja tässä on mitä ikkunasta näkyy. On itse ajava auto. Käytiin 7-Elevenistä ottaa, kun täällä on aika paljon kaikki kiinni jo, koska kello on yli jotain 10. Me meni siellä lentoasemalla tosi kauan. Mut joo, niin me ostettiin nyt jotain silleen iltapalaa ja vähän aamuksi. Ja sit mä otin Freijalle jotain märkäruokaa, toi oli vähän, no mitä on, koska mulla on niitä kuivapapanoita, mutta mä en ottanut märkäruokaa sille. Ja mä ostin nyt 7-Elevenistä jotain, mutta katsotaan. ATM-fiilikset täällä kaduilla kävelemiset. No tässä on poliisi, nyt tuli turvallisempi fiilis. Mutta oikeesti mulla ei oo turvallinen olo täällä kävellä yksin pimeällä. Siis oikeesti se on niinku tuolla se 7-Eleven meidän hotelli on niinku täällä kadulla. Ja oikeesti mä kuumottaa niin paljon, ilman Topi oikeesti. Mutta olisi varmaan kidnappattu tai jotain. Ja tässä vaiheessa niin kuumottavaa. Apua, mitä tästä tulee? Topi nauraa mulle, kun mä oon ollut tää silleen muutamia tunteja. Ja mä oon aina halunnut tää. Tää on niinku ollut unelma-asun Losissa. Ja nyt mua olikin pelottaa kävellä. Tuolla oli siis on niin paljon roskaa kadulla. Tai se ei oo niinku pelottava. Mutta se on tosi pelottavia ihmisiä. Ja sitten kaikki on niin iso ja äänekästä. Ja sit sä et tiedä, niinku, että mitkä ihmisten silleen intentions on. Että ottaako se sit vaan kadulta mukaan tuohon autoon. Tai silleen, että mut vaan varmaan nostettais autoa ilman Topia. Niin, joo. Joo, näihin kuviotunnelmiin tältä erää. Täällä on väsynyttä porukkaa. Ja joo, toi yölosi experience oli aika pelottava. Mutta just sanoin sitä, että toivottavasti toi päivälosi on sit vähän turvallisemman tuntunen. Että joo, hyvää yötä. Hyvää huomenta! Siellä se nyt on. Wow. Ihan hullua. Nyt mennään aamupisulle.
Ollaan ottaa aamupalaa Dunkin' Donutsista ja me tiedettiin, että tää on lähellä, mutta me huomattiin, että tää Walk of Fame on ihan tässä meidän vieressä. Tuolla se jatkuu. Mutta sattumalta se on tässä aamupalapaikan vieressä. Niin tullaan tähän sitten myöhemmin, mutta eka aamupala. Aamupalan esittely. Mitä täällä on? Siellä on sinne Freija. Mitäs meillä oli? No. Tässä on Freijalle. Toi on Freijan, tää on varmaan sun. Freijalle, hän ei oikein fiilannut 7-Elevenin kissaruokaa. Niin Freijalle joku tämmönen, onks tää... Turkey chicken ja bacon cheese. Joo. Breakfast muffin. Breakfast muffin, joo. Että saa jotain ruokaa. Ei ole nyt ehkä ideal, mutta... Täällä on joku kerma bagel, eikö ollut? Cream cheese. Joo. Okay, hyvä. Sitten tässä on Topin drinkki. Joku kahvi. Joku latte. Caramel ice coffee. Caramel ice coffee. Sitten täällä on lumen joku Sabrina Carpenter, joku strawberry. Mikä liian? Shake. Ja sit mun on blueberry daydream. Daydream. Ja sit mun pari. Yeah. Nam nam. Onko hyvä? Mikä se on? Aika paljon. Miten se maistuu? Tän takia vörtti joka euro, eiku dollari. Tää reaktio. Sun vuoro. Okay, let's see. Miks tää on ylivalttava? Tää on niinku käytännössä sama, mutta tässä on valkoista. Se on niinku pinkki. Onko se strawberry? On hyvä. Äiti, voimme muuttaa Amerikkaan. Ja tää on kans supermakeeta, mutta hyvää. Voi vähän kävellä se Walk of Fame. Nam nam nam. Mut siis tosiaan yövytään hotellissa nyt 3 yötä, koska mä saan avaimet mun kämppään tiistaina. Nyt on sunnuntai, me tultiin eilen illalla lauantaina. Niin ollaan nyt täällä Hollywoodissa. Ja tää on kyllä kiva, täällä on kaikki lähellä. Tosiaan toi Hollywood-kyltti on ihan tossa meidän eessä. Sitten me nähdään se observatorio on tuolla. Ja mä voin kohta näyttää, missä mun asunnon pitäisi olla tuolla. Niin... nyt on kiva olla silleen lähempän kaikkea. Ja näin, mut voidaan tosiaan suositella ihan sika paljon tätä hotellia. Että on kyllä tosi mukava. Niin jos joskus tuutte Loseen, niin kannattaa yöpyä Kimpton? Kimpton Everly Hills. Mun mielestä mä laitan joku klipin aikaisemmin. Mut joo. Niin nytten homman nimi on se, että me lähdetään etsimään jotain postal officea, mistä mä voin maksaa mun vuokran, koska se pitää tehdä money orderina. Ja tää on niinku eka kertaa, että mä en tiedä miten tää toimii. Ja mä toivon, että mä voin nyt tehdä sen, koska mä laitoin viestiä sinne, missä mä oon niinku vuokrannut sen kämpän. Tai siis sähköpostia, mutta sitten tuli semmoinen automaattiviesti, että lataa tää sovellus, että sieltä saat nopeammin vastauksia. Mä oon aikaisemmin hoitanut kaikki asiat tuolla sähköpostissa, mutta en tiedä mitä nytten. Niin, ja mä en pysty lataamaan sitä sovellusta, koska mun puhelin sanoo, että se ei ole mun maassa niinku olemassa. Että me yritettiin vaihtaa niinku mun puhelin tänne. Se on jotenkin varmaan luulee, että se on vielä Suomessa, mutta se ei niinku toimi. Mutta tarviin puhelinliittymän ja varmaan uusi SIM-kortti tänne ja sit maksaa vuokra, niin se on nyt tänne tydyynä seuraavaksi. Freja ja Iisa ja tänne. Ja joo. Ja sit kans tässä samalla kadulla on kun pitää tehdä huomenna sähkösoppari. Mulla ei ole sitä sosiaaliturvatunnus tänne, niin mä en pystynyt tehdä sitä niinku online. Ja mä soitin sinne, niin sitten ne sanoi, että
pitää tehdä paikan päällä, niin se onkin tossa samalla kadulla. Mut joo, niin tällaista nyt on. Niin myös, että miksi ollaan nyt hotellissa. Mut joo. Tän tätä Walk of Famea pitkin etsimään kauppaa, mistä mä saan puhelinliittymän ja SIM-kortin. Niin sattumoisin oli tämän varrella. Me hienosti unohdettiin kysyä haarukat ja veitsi, että ne käydä nopeasti pikkukaupassa ostaa ne. Ja mä näin aseen. Mä en varmaan ikinä mun elämän aikana edes nähnyt asetta. Ja sit se vaan kattoi sitä siellä tiskin takana. Musta tuntuu, että mä manifestoin vähän liikaa. Okei, me ollaan nyt vieläkin täällä Walk of Famen vieressä. Freija chillailee tossa ja me odotetaan, että noi tulee tuolta Shake Shackista hakee meille vielä niinku iltaruuan. Ja siellä oli kuulemma koirille joku uma, niin mä oon tosi interested mitä se on. Niin kokeillaan. Se oli koirille joku tämmönen. Okei, me käytiin just pitkällä kävelyllä ja kauppakeskuksessa, niin nyt mä teen haulin, mitä mä ostin Sephorasta. Ekana mä ostin tän Soltairin parfymin. Mä oon niinku halunnut näitä asioita pitkään, mutta niitä ei oikein löydy Suomesta. Ja. Sitten mä ostin hand sanitizerin, eli käsien niinku puhdistus. Tätäkään ei ole löytynyt Suomesta ja tää tuoksukin oli niinku hyvä. Ja sit mikä asia oli se, että mä ostin Drunk Elephantilta tämmösen boksin, missä tulee tää ja sitten aika lailla niinku näitä kaikkia. No varmaan niinku sillä ne näyttää isolta, mutta ne on varmaan pieniä, koska ne kaikki ei mahu ehkä tolle sinne kunnolla, mutta siellä pitäisi olla sit toi. Siellä on sisältää ja sit siellä sisällä on vielä skincarea. Ja jotenkin mä en halunnut pitkään Drunk Elephantia. Sitten mun piti löytää semmosia pimple patcheja, joissa on niinku se tähden muoto, semmosia erivärisiä, niitä on keltaisia ja muita. Ne sanoo, että niitä on Ultassa ja Targetissa ja joo. Ja mun piti ostaa Bubblein se uusi mascara, eli lipsari, mutta mä päätin, että mä ostan sen sit vasta Suomessa, koska mulla ei ole vielä loppuja. Mutta sit mä pidän myös tämän. Nyt joo, siinä oli mun halu. Tää Shake Shack ranskikset. Haluatko Isa maistaa? Joo, vaikka. Niin pieni. Mitä tää mauste on? Musta tuntuu, että mä unohdin kertoa, että miksi mä edes niinku muutin tänne nyt asumaan. Niin mä tosiaan menen opiskelemaan elokuvanäyttelijäksi New York Film Academylla. Menen tekemään Bachelor Degree of Acting for Film. Ja siellä alkaa orientaatio 25. päivä ja kurssit alkaa sitten 2. päivä. Niin tultiin tähän tälleen hyvissä ajoin, että ehtii tutustua vähän paikkoihin ja varsinkin, että Freija niinku tottuu siihen taloon ja sit sillä on niinku turvallinen fiilis siellä. Ja kans itsekin niinku vähän oppii tuntea tätä paikkaa.
Mut joo. Semmosta. Mut joo, nähdään huomenna. Huomenta Los Angeles. Meillä on vähän ongelmia senkaan, että kun Freija on opetettu tekee tarpeet silleen nurmikolle ja silleen niinku luontoon ja silleen, että se ei saa tehdä asfaltille. Ja sitten tää näyttää tältä. Niin senkaan on ollut pieniä haasteita, että mihin Freija pääsee pissalle. Mutta joo, nyt on aamukävely. Hei Sussa! Mä en ole tänään kuvannut paljon mitään, koska me ollaan vaan menty ympäriinsä ja yritetty saada asioita hoitamaan. Ja nyt hirveä jotenkin jetlag, mä oon sitä ihan sikamana. Vaikka kello on 3:30, mut Suomessa on mun mielestä jotain niinku 2:30 yöllä tai jotain. Niin mä menen saada silmiin pysyä auki. Ne on ihan punaiset, kun mä oon niin väsynyt. Mut joo. Mutta tänään eka tehtiin se money orderi. Mentiin sinne postiin ja sit siellä ne ei jotenkin hyväksynyt mun korttia, koska se oli debit ja sit ne ois halunnut sen credit cardin, joten me mentiin pankkiin, Bank of Americaan ja sitten sieltä otettiin käteistä ja sitten mentiin takas postiin, mistä me lähdettiin matkalle, että me oltais voitu tehdä siellä pankissa. Mutta me oltiin sitten matkalla sinne postiin ja me oltiin silleen, no joo. Ja siellä postissa oli semmonen super ihana nainen, joka oli silleen niinku, tai oli niinku neuvo sinne pankkiin ja oli silleen, että mä oon täällä niinku 5 asti, että tulkaa vaan takas, niin ei silleen haitannut. Ja sitten saatiin se, mut kun mä en silleen tiedä niinku, että mitä eroa on checkillä ja näin kaikilla. Mä ikin ei oo tullut silleen tarvetta, niin se jotenkin tuntuu samalta, mut ehkä niissä on jotain eroa. Joo, niin mä vielä siinä kysyin, niinku, että miten tää toimii, että annaks mä niinku tän sulle vai niinku. Ja sit se oli silleen, että sun pitää antaa tää sille sun vuokranantajalle. Ja se oli silleen, niinku, että ethän se nyt mulle maksa vuokraa, mut silleen, niinku, että sori, mä en niinku tiedä miten tää toimii, että koska ne tehdään siellä, niin sitten mä olin silleen, että annetaanko nää sinne postiin ja ne lähettää sen sinne. Mut sit se onkin silleen, että sä viet ite sille sun vuokranantajalle. Mut joo, nyt tiedän senkin sitten. Ja sitten käytiin etsimässä kun täällä oli 2 paikkaa, missä on toi LA Department of Water and Power, niin sit me eka mentiin vahingossa väärään paikkaan ja sit me mentiin sen toiseen paikkaan. Ja sit siellä saatiin tehtyä se soppari. Sitten sen jälkeen oli aika väsy, käveli tuolla 30 asteessa. Sitten vielä vähän jetlagit päälle ja nälkä, niin se on hyvä kombo. Ja sitten mietittiin se, että voi olla aikamoista säätöä, koska meillä on niin paljon niinku kaikki matkalaukkuja, varsinkin toi Freijan matkustuskoppi on aika semmonen jäätävän kokoinen. Niin olisi ehkä parempi ottaa täältä vielä 1 yö lisää. Niin sit hakee huomenna ne avaimet, mutta me voidaan pitää kamat täällä, koska meillä olisi 12 täältä, niin kuin, että pitäisi lähteä, niin sit se voi olla aikamoista säätämistä. Koska sit me saadaan ne avaimet, mutta sit onko se sit eri paikassa kuin niinku se asunto. Ja sit niinku, et, joo, vähän sekavaa. Niin sitten tuolta mentiin respaan
Ja kysyttiin, että hei, onko mahdollista saada niinku tästä huoneesta yksi lisää tai joku muu huone. Ja sitten ne oli silleen, että joo, että kannattaa tehdä se niinku online, että sitten tulisi teille halvemmaksi. Okei, me ollaan nyt täällä Santa Monica Pierillä kattoo auringonlaskua. Me otettiin yksi yö tähän vielä lisää, eli tiistai, keskiviikko, mutta me piti maksaa siis niinku maanantai, tiistai, keskiviikko. Niin meillä on nyt tääkin yö, niin Topi tulee tänne sitten yksin ja me nukutaan Iisan kanssa siinä toisessa, koska siinä toisessa huoneessa huomenna luovutus, niin me tuodaan nyt jo kamat tänne. Niin mä nyt näytän tän huoneen. Ja joo. Hassu juttu oli se, että niillä ei ollut vapaita huoneita, noit missä on niinku 2 sänkyä, eli mikä toi meillä oli. Niin ne antoi sit meille tämmösen jonkun spiitin, että täällä on vaan 1 sänky tuolla, mut sit tässä on myös sohva, niin mä voin vaikka nukkua sit siinä sen niinku tiistai keskiviikkoon, jos ei muuten. Sitten tässä on ovi, sitten tässä on tämmönen pitkä käytävä. Sitten tullaan tähän, tässä on tämmönen jäätävä tila, me toitiin toi Freja juttu tähän. Tässä on kaappi. Sitten tässä on tämmöiset ovet. Sohva. Tämmönen työtila. Tuolta me tultiin. Tässä on tää sänky. Tässä on tämmönen penkki. Tää on 5. kerroksessa, niin maisemat on vähän eri. Se toinen on 12 kerroksessa. Sitten tässä on penkki. Sitten täällä on vessa. Kylvötakit. Yeah. Ja sitten täällä on tämmönen kylpyonne. Okei, me saatiin nää tänne. Niin nyt on huomiselle helpompi sitten. Nyt me käydään vielä 7-Elevenissä ostaa aamuksi aamupalaa. Joo. Huomenta, täältä Uusista taas. Mutta mun on pakko sanoa 2 suositusta. Tää Maybelline Lasting Fix, niin setting spraynä on ihan super hyvä. Siis tää koko sen lennon ajan piti sen meikin kiinni tänne asti. Niin, ja mä oon täälläkin käyttänyt tätä, koska jos hikoilee, niin sit tää pitää sen meikin silleen kiinni, ettei vuolu tai mitään. Niin suosittelen tätä. Ja toinen, tää on niinku mun pitempiaikainen suositus, on tää The Ordinary tuote. Niin finnit kuule lähtee niin nopeasti. Kyllä mä suosittelen tätä Iisallekin,
Ja se alkoi käyttää tätä alkuvuodesta. Ja vai mitä isältä tää on hyvä? Joo, mun pinnit oli sillä, että jos musta tuli vaikka maanantaina pinni, sit mä käytin sitä, niin se saattaa olla niinku jo keskiviikkoon tai tiistaihin mennessä niinku jo poissa sitä aikaa, että sitä ei edes näy sillä, että se on pinni. Niinpä. Joten jos tarvitte, niin suosittelen. Yes. Mutta tänään avainten luovutus, niin tänään tulee kiireinen päivä, pitää mennä huonekaluja tänne sänky ostamaan. Ja sitten tolleen, niin mä en tänään enää kuvaa mitään, mutta kiitos kun jos katsoitte tänne asti. Ja mä ajattelin tänne päivitellä vähän niinku videopäiväkirjaa. Sillä samalla niinku itelle muistoksi, mitä fiiliksi on ollut jne. Mistä jos haluaa vaikka 5 vuoden päästä käydä katsoa, niin sit voi katsoa tätä, mitä täällä on tapahtunut. Ja samalla niinku perhe ja ystävät näkee. Mut myös, jos jotain siellä kiinnostaa mun ja Freijan seikkailut täällä Los Angelesissa, niin tervetuloa katsomaan. Mut joo, moikka!